Menee päälle nämä. Hyvää iltaa Tampere ja hyvää iltaa koko Suomi. Me olemme täällä Tampereen ydinkeskustassa Galleria Himmelblaun tiloissa juhlistaaksemme kasvoja karanteenista yhteisötaiden näyttelyn palkittavia. Nyt on vihdoin se ilta 16.12. kuten olemme luvanneetkin kulttuuritoimitus.fi-verkkosivustolla. Juuri tänä iltana me kerromme 20 raadin suosikin ja kunniamaininnan saavan nimet ja näytämme heidän teoksensa. Ne pyörivätkin tuolla ja saatte ne itse käsiinne silloin, kun haluatte tämän illan jälkeen kulttuuritoimitus.fi-verkkosivuston YouTube-kanavalta. Pysäytätte vain sieltä sitten, kun video alkaa pyöriä. Tämä Galleria Himmelblau lähti meille mukaan tähän näyttelyyn niin, että me saimme tehdä tällaisen illan striimauksen täältä, joka nyt on siis alkamassa ja päättyy tuossa kello 19.30. Me kerromme tänä iltana meidän raatilaisten suulla palkittavien töistä. Ja mistä perusteista, miksi tähän lopputulokseen on tultu. Kaiken kaikkiaan tähän yhteisötaiden näyttelyyn kasvoja karanteenista. Eli emme jääneet ajattelemaan, että karanteeniaika olisi jotenkin kasvotonta. Meillä suurimmalla osallahan on pitkin päivää maskit kasvoilla ihan hyvästä syystä. Suojellaksemme itseämme ja toisiamme. Me halusimme näyttää, mitä ihmisten päässä pyörii silloin, kun he joutuvat eristyksiin. Ja nämä ihmiset, 735 työtä tänne lähettäneenä, todella halusivat kertoa siitä, mitä tämä tietysti aika ikävä aika on heille merkinnyt, mutta mitä se on merkinnyt myöskin luovuuden lähteenä. Tähän kasvoja karanteenissa yhteisötaiden näyttelyyn osallistui todella kaikkiaan yli 400 tekijää, yli 700 teoksella. Kilpailu julistettiin, tai ei voi puhua kilpailusta. Kutsu julkistettiin 10.4. Eli parhaiksi sen karanteeniajan alettua. Ja kilpailuaikaa, osallistumisaikaa oli toukokuun loppuun saakka. Ja sen jälkeen raati valitsi verkkosivustolle 275 työtä esiteltäväksi. Siinä on mukana myöskin, niin kuin varmaan valtaat lukijat ovat huomanneet, tekijöiden itsensä kertomaa siitä, miksi nämä työt syntyivät. Ne työt ovat pyörineet pitkin kesää ja vielä sen jälkeen edettiin seuraavaan vaiheeseen, jolloin saatiin lapsilta ja nuorilta noin 40 työtä loppusuoralle. Ja ammattilaisilta ja taideopiskelijoilta 30 ja harrastajilta samat 30 työtä, eli yhteensä se 100. Ja nyt sitten vielä tänä iltana meillä on ilo
kertoa teille ne aivan sille viimeiselle suoralle päässeet 20 tekijää lähden teoksensa. Mutta nyt mä pikkusen haluan pyytää tähän Pertti Ketosta, joka on Galleria Himmelblau toimitusjohtaja ja varsinainen taiteen asiantuntija Tampereella. Kun sinä kuulit tästä meidän verkkonäyttelystä, mitä sinulla ensimmäisenä pyörähti mielessä? Oikeastaan se, että niin loistavaa tulikaan käyttöön ne menetelmät, joita meidänkin piti ottaa keväällä käyttöön, kun koronan takia joudutti sulkemaan. Toisaalta tuntuu kyllä tosi hyvältä, että tulimme ensi vuonna takaisin normaaliin. Esimerkiksi se meidän suunnittelemamme näyttely näistä teoksista, niin minun mielestäni voidaan hyvinkin toteuttaa syksyllä 2021 näissä meidän teoksissa. Eli tässä on ensimmäinen voitomme. Nyt me katsotaan tulevaisuuteen tämän näyttelyn myötä. Silloin, mitä todennäköisimmin syksyllä 2021, täällä on esillä toivottavasti joka ikiseltä tähän kutsunäyttelyyn osallistuneelta yksi työ. Tähän pyrimme, näin on luvannut meidän kuraattorimme Marja-Liisa Korniainen. Ja silloin se on todella fyysinen. Kyllä, osa palvelu on normaali, mutta toisaalta on se kiva, että on syntynyt tämä virtuaalinen näyttely, että tätä meidän teoksia tätä näyttelyä voi jakaa globaalistikin. Niinpä. Onko sinun mielestäsi jotakin eroa virtuaalisesti vastaanotettavalla teoksella, niin kuin tuossa nyt kun meillä pyörii nämä reilut 30 teosta, jotka tuossa syyskuussa sitten päätettiin panna esille noin ehkä niin videokoosteena. Muutenhan ne on tosiaan ollut ne laajempi katselmus siellä verkkosivustolla. Mutta kun sä mietit, että se vastaanottaja saa ne tavallaan valmiiksi jo hiukan pureiskeltuna ja ehkä niin kuin editoituna, jos käytetään tällaista audiovisuaalista termiä. No sellaista se elämä tänä päivänä on. Ei kukaan Facebookiin totuutta kirjoita, eikä kukaan ole Instagramiin käsittelemätöntä kuvaa. Se on tietysti hyvä näin. Nämä meidän nuoret, no, tämä on vähän sukupolvikysymys. Itse olen vähän niin kuin jo vanhoja kauppis 56-vuotiaana. Eli mä haluan sitä kokemusta myös niiden oikeiden teosten kuvien kanssa. Sitä näyttelykokemusta ennen näyttelyyn ja kokea sen. Mutta toisaalta tämä aika on otettu myös minua katsomaan kuvia. Ja sitten nuoret ihmiset saattaa Instagramissa katsoa 1000 kuvaa päivässä ja on ottanut hyvin erilaisen kuvan katsomiseen. Ja minun mielestäni tämä täydentää toisiaan. Meillä on se kuvapankki, me voidaan käyttää sitä, siihen voi aina palata, vaikka kotona, kotimatkalla tai missä vaan. Mutta sitten toisaalta, kyllä, minä vielä annan sen eteen, että voidaan tehdä näitä oikeita fyysisiä näyttelyitä. Sen ohessa me tullaan jatkossakin varmasti kaikista meidän näyttelystä tekemään virtuaalisen. Aika jännä. Näin se muuttuu. Niinpä. Ja ei yhtään huonoa suuntaa. Mehän saimme kaikki nämä teokset valokuvina. Joko ne otti itse tekijä tai hänen avustajansa ja niin mekin pääsimme arvioimaan niitä tallenteina. Eli näin mennään. Ja hyvin mennään. Kiitos Pertti Ketonen ja kiitos jo etukäteen siitä, että se fyysinen näyttely ehkä toteutuu silloin. Kyllä. Kiitos teille ja tervetuloa. Tänä iltana me tulemme näkemään kaikki nämä palkittavat teokset. Ne jo tuolla osittain rullaavat, mutta myöskin ne arviot niistä. Ja luonnehdinnat tämän näyttelyn merkityksestä ylipäätään kuvataiteen kentällä. Ja sitten noin kello 19.15, toivon, että pysytte tässä, ei voi sanoa lannoilla, mutta ruudun ääressä huomio, että pystytte palaamaan tähän ensimmäiseen tuntiin ja varttiin, jossa näitä teoksia ruoditaan. Myöhemminkin siellä kulttuuritoimitus.fi-sivustolla tallenteena.
mutta sen kello 19.15 jälkeen me näemme allekirjoittaneen nimeni on Anne Välimero tekemäni monologin pätkän. Se on halkileikkaus sellaisesta 35 minuutin kasvokkain monologista, joka on myös inspiroitunut tästä näyttelystä. Kertoo ihmisen kasvojen muuttumisesta iän myötä. Siitä on sellainen pieni promotionluonteinen tallenne nähtävissä sitten 19.15 noin viiva 19.30, 12 minuuttia suunnilleen. Raatilaisemme Riitta Lehteri, kuvataiteilija ja opettaja, Katri Kovasiipi, kuvataidekriitikko ja toimittaja, ei ollenkaan vähin vaikka takaisin, Heikki Syrjänen, muusikkomme klarinetisti, joka antaa meille fanfaarit ja tunnelmaa, ja Marja-Liisa Torniainen, koko tapahtuma äiti ja ideanikkari ja varsinaisen, en nyt sano kivireen vetäjä, mutta ainakin eniten työtä tähän asiaan tehnyt. Kuvataiteen ja valokuvaajana taiteen asiantuntija myös siellä teorian puolella. Ja Teemu Mäypää, kuvataiteilija ja olettavin opettaa myöskin. Eli myös hyvin monipuolisesti tuntee varsinkin lasten ja nuorten kuvataideharrastusta ja kuvataideopintoja. He ovat olleet tässä nyt sitten varsinaisena työmyyrinä ja puurtajina. Ja tosiaan vielä korostan, että tämä näyttelyhän oli avoin kaikille kuvataiteen tekijöille. Olivat he sitten harrastajia tai koululaisia, lapsia, nuoria tai sitten niitä varsinaisia kovaluokan ammattilaisia ja taideopiskelijoita. Ja heidän teoksensa osoittavat kyllä hirveän monenlaista tekniikkaa ja tietenkin myöskin taitoja, mutta ehkä enemmän vielä sitä näkemystä ja avoimuutta ottaa vastaan tämmöinen haaste. Eli niitä tehtiin niin piirustuksen kuin maalauksen eri tekniikoin. Ja meillä on pienen pienet palkinnot myöskin näille tänä iltana mainittaville. Ja paras palkinto kuvittelisin niin tulee olemaan sitten se esilläolo näyttelyssä täällä ensi syksynä. Ja kovasti toivomme, että voisimme tehdä myös jonkinlaisen todennäköisesti kirjatyyppisen julkaisun niin näistä teoksista kuin niihin liittyvistä tarinoistakin. Hän täydentää ajatuksia täydellisesti. Heikki Syrjänen, klarinetti. Näyttelyn kuraattori Marja-Liisa Torniainen, ole hyvä. Tule kertomaan meille tästä tämän hurjan kevään ja kesän ja syksyn historiasta tämän näyttelyn osalta. Ja niistä tavoitteista, mitä itse olit asettanut ja mitä ehkä sitten tässä Raadin yhteistyössä tuli vielä uutta esiin sinulle. Heipä hei kaikille. Tässä tulikin jo Annen ja Pertti Ketosen myötä hyvin paljon asiaa, osa sellaista, mitä minun piti sanoa tässä, mutta sepä hyvä. Ennen kaikkea tämä ajatus, että meillä on tämä näyttely ensi syksynä, toivottavasti todellakin täällä, ja silloin me kaikki voimme tavata avajaisissa näissä tiloissa, ja sehän on se, mitä me kaipaamme kovasti. Aloitin tämä idea tuli maaliskuussa, kun valokuvaajat olivat omia projektejaan aloittaneet, ja Anne Välinorollakin oli oma novellikilpailu polkaistu toimintaan.
silloin ajattelin, että kyllä kuvataiteilijoidenkin täytyy osallistua tähän korona-ajan dokumentointiin. Muotoilin silloin tekstejä hakuilmoitukseen ja aloittelin tällä tavalla. On itse tutkiskelun aika. Miltä sinusta tuntuu ja mitä ajattelet näinä historiallisesti poikkeuksellisina päivinä? Mitä tahdot kertoa toiselle ihmiselle juuri nyt, kun et saa häntä välttämättä edes nähdä, saati sitten koskea? Kulttuuritoimituksen järjestämässä yhteisötaidenäyttelyssä osallistujat dokumentoivat ensimmäisen kaikki meidät yllättäneen koronakaranteenin tuntoja kuvataiteen keinoin pandemian keskeltä jälkipolville. Näyttelyyn päätettiin ottaa piirtäen tai maalaten toteutettuja kasvokuvia. Ajattelin perinteisten aikaa vievien tekniikoiden käyttöön keskittymisen olevan antoisaa keskellä karanteenia ja avaavan väyliä toisiin maailmoihin oman huoneiston ulkopuolelle. Näyttelyyn osallistuttiin lähettämällä 1-3 teosta digitaalisena tiedostona kulttuuritoimistuksen sähköpostiosoitteeseen. Säädöt tarkistettiin STS lakimiehellä eli Suomen taiteilijaseurassa. Kuka tahansa, kuten sanottu, saattoi lähettää töitänsä, kunhan ne olivat syntyneet karanteenin aikana. Tekninen taituruus ei välttämättä tarkoita taiteellista vaikuttavuutta sen enempää kuin kömpelömpi tekniikka olisi este koskettavalle ilmaisulle. Koronavirus ei syrji ketään. Se on globaali kokemus, joka koskee meitä kaikkia. Se näyttää, kuinka sidoksissa olemme toisiimme ja kuinka paljon jokaisen yksilön toiminta voi vaikuttaa kokonaisuuteen. Tätä ymmärrystä tarvitsemme rakentaessamme tulevaisuutta ajassa jälkeen koronan. Niinpä tämä näyttely ei ole kilpailu. Yhteisötaiteen projekti osallistaa ja aktivoi demokraattisesti kaikkia nyt eristyksessä työskenteleviä piirtäjiä ja maalareita kohtaamaan toisensa esittämään kuvia ja ajatuksiaan toimituksemme tarjoamassa virtuaalisessa näyttelytilassa. Yksilöllisyys on ajanvaade, yhteisöllisyys on ajanvaade globaalissakin mittakaavassa. Entä jos katsoisimme koko inhimillistä sivilisaatiota yhteisötaiteen näkökulmasta? Harkittujen kirjallisten kannanottojen mahdollisuus tuo kasvoja karanteenista kokonaisuuteen myös kansalaisjournalistiseen vivahteen. Näin kirjoitin. Haasteeseen tarttui 400 kuvantekijää, joista ammattilaisia 185, harrastajia 175 ja loput lapsia ja nuoria. Lähettäjien ikä vaihteli 3-vuotiaasta 91-vuotiaaseen palvelukodin asukkaaseen. Vain 20% osallistujista oli miehiä. Vaikka elämme digiaikaa, teosten kuvaaminen ja kuvien käsittely toivottavaa kokoon ja laatuun ei ole helppo aina ammattilaisellekaan. Siksi kuvien kanssa tuli kaikennäköistä vekslausta ja kuvaposteja yli 800, vaikka erillisiä teoksia tarkkaan laskettuna oli vain 738. Enempää tuskin olisimme pystyneet käsittelemään. Kesän aikana 99. päivässä julkaistiin esikarsina läpeisiä kuvia 275. Syksyllä Raati, Teemu Mäenpää, Riikka Lekkeri ja Katja Kovasipi teki suuren urakan suodattaessaan suosikkinsa vieläkin suuresta joukosta. Itse puheenjohtajana käytin veto-oikeuttani tilanteissa, missä valinta ei ollut yksimielinen. Ettei vain unohduta jää liian myöhäiseen ajankohtaan, ilmaisin jo tässä vaiheessa kiitokseni koko kulttuuritoimituksen väelle, joka on jakanut työtaakkaa kanssani, etenkin päätoimittaja Marita Salonen aina kannustaen, toimituspäällikkö Antti Lähde päivä päivältä, Anne Välin on tässä ja nyt, hänen käsialansa on myös esillä oleva ja sivulla myöhemmin nähtävä videokooste, mikä sisältää 37 kuvaa ja tämä kooste, jossa ovat nämä palkitut huomioidut työt. Aina avulias Katri Kovasiipi ja viime hetken suurjoukutu ja Saarimäki myyntipuolelta. Ja tietenkin Raavissa työskennelleen Riikka Lenkkeri ja Teemu Mäenpää naapurini. On ollut suuri ilo tehdä tätä työtä yhdessä, vaikka 60 metrin juoksu onkin muuttunut maratoniksi, niin näyttelyn kuin koronan. Yhteisötaidenäytely toteutuu oikeasti vasta, kun saamme kaikki työt yhteen. Ne pienetkin, joita ei ole voitu sivuillamme esitellä. Nekin, joista otetut digikuvat eivät ihan onnistuneet. Ja nekin, jotka eivät mahtuneet sivuille kesällä. Palkittuja lahjakortit tulevat arteilijasta ja kulttuuritoimituksesta. Haastattelut suosikoista alkavat ensi vuoden puolella ja kaikki saavat kunniakirjat.
Kiitämme myös taiteilijoita Susan Demeter ja Viljami Heinonen heidän teoskuviensa käytöstä näyttelyn graafisen ilmeen osana. Näyttelyn harvoista vaakakuvista on koottu kalenterin vuodelle 2021 koossa A4. Se löytyy uuden verkkokauppamme sivuilta. Eipä minua tässä muuta. Seuraavana on mahtavaa. Tuota kyllä kuuntelisi enemmänkin, mutta ehkä sitten lopuksi vielä lisää. Tosiaan Marja-Liisa oli tehnyt todella perusteelliset huomiot siitä, millä tavalla tämä työ vietiin läpi. Kiitos. Kiitos siitä hänelle ja kiitos meidän tukijoille, koska nuo palkinnothan eivät olisi olleet mahdollisia ilman tällaista hyvää yhteistyötä. Nyt minä pyytäisin tähän kuvataidekriitikko Katri Kovasiiven. Ja Katri, sä varmaan kerrot ihan lyhyesti siitä, mitä sulla on omalla työhuoneellasi tällä hetkellä meneillään ja mitä sinä sitten tietenkin näistä kuvista haluat meille kertoa. Valintafilosofia. Niin, mä luen täältä Raanin valintafilosofia. Enkä vähäinen. No niin, yritetään kertoa kohtalaisen lyhyesti. No, lyhyesti voin kertoa, että työhuoneeni on ollut etätyöpiste jo 12 vuotta, joten korona ei ole hirveästi vaikuttanut arkeen siltä osin. Joten konkari etätyössä voi sanoa, viime aikoina olen työstänyt pitkään taideesseitä, joista toivottavasti kuulette pian. Mutta tästä tosiaan tästä meidän Raadin valintafilosofiasta, miten me yleensä ottaen ryhdyimme työssämään sitä, ketkä nyt saisivat erityistä huomiota tässä, vaikka kaikki olisivat kaiken huomion ansainneetkin. Mutta Raadin työskentelyn keskeisenä linjauksena voi todeta, että raatilaisten katseet kiinnittyvät erityisesti tasokkaisiin teoksiin, joiden tekijät eivät ole välttämättä vielä tähän mennessä saavuttaneet laajaa valtakunnallista tunnettuutta. Tätä linjausta toteutettiin myös ammattilaisten sarjaa arvioitaessa. Eri sarjoissa oli kaiken kaikkiaan niin paljon hyviä, loistavia ja valloittavia teoksia, että raatilaiset käyttivät runsaasti tuskaisia tunteja suosikkeja etsiessään ja esiin seuloissaan. Kiitos kaikille tekijöille. Arvostimme työtämme. Tekijöitä tuli myös todella hyvin erilaisista taustoista, mikä teki tämän hyvin mielenkiintoiseksi kaiken kaikkiaan tutkinnan teoksia. Esimerkiksi heidän ikänsä vaihteli muutamasta vuodesta yli 90-vuotiaisiin, kuten Marja-Liisa tuossa jo aiemmin mainitsi. Osallistujien elämäntilanteista löytyi lähes kaikenlaisia vaihtoehtoja. Heitä riitti tukea arkeensa tarvitsevista hoitokotien asukkaista valtakunnallisesti tunnettuihin aktiivisesti taiteilijan uransa parhaillaan toteuttaviin ammattilaisiin. Lasten, harrastajien ja ammattilaisten sarjoja arvioitessaan raatilaiset ottivat osallistujien edustaman sarjan huomioon siinä, miten paljon ammattitaitoa parhaimmistoon valituilta teoksilta odotettiin. Ammattilaisten teoksilta odotettiin siis lähtökohtaisesti enemmän kuin harrastajien, mutta samalla saatettiin huomata, että moni harrastajan teos olisi mennyt täydestä myös ammattilaisten sarjassa. Kaikissa sarjoissa teosten karsiminen suosikkilistojen ulkopuolelle oli tuskallista, koska kuvataide voi olla niin monin eri tavoin houkuttelevaa, hurmaavaa ja inspiroivaa ja ajatuksia herättävää. Ammattilaisten sarjassa karsinnan tekeminen oli tosiaan erityisen tuskallista, koska teokset olivat kaiken kaikkiaan todella tasokkaita. Lasten sarjassa tällaisen karsinnan tekeminen on oikeasti ihan kohtuuton tehtävä jo lähtökohtaisesti. Ryhdyimme kuitenkin tähän leikkiin ja leikinä se myös otettakoon. Valintaperusteissa korostuivat lopulta vaihtelevat toteutustavat, teoksista kumpuava ilmaisun voima sekä kyky tavoittaa hetki, tunnelma ja tunnetila. Myös taideharrastuksensa tai taiteilijan uransa eri vaiheissa eläviä, taustoiltaan hyvin erilaisia tekijöitä, haluttiin nostaa mahdollisimman yhdenvertaisesti esiin. Erityisesti Raadin huomio kuitenkin kiinnittyy myös ammattilaisten sarjassa taitaviin tekijöihin, jotka eivät vielä ole saavuttaneet niin sanotusti nimeä taidemaailmassa. Raadin työskentelyssä oli myös omat pandemian tuomat haasteensa, koska osittain
jouduimme tekemään tätä työtä etänä. Pari fyysistä tapaamistakin onnistuimme järjestämään, ja ne olivat ratkaisevia yhteisen linjan löytämiseksi sekä kunkin raatilaisen henkilökohtaisten suosittelistojen yhteensaattamiseksi. Hyvin monien teosten kohdalla olimme varsin yksimielisiä niiden kuulumisesta tänään nimettävien raadin suosikkien joukkoon, mutta hajontaakin oli. Kaikkien raatilaisten kaikki suosikit eivät siis ole tässä listassa mukana, mutta erinomaisia teoksia oli osallistujien joukossa niin paljon, että saimme aikaan tällaiset kaikkien raatilaisten lopulta hyväksymät teoslistat kaikista sarjoista. Kiitos. Kiitos. Mä haluan vähän kysyä myöskin siitä, että sä sanoit, että todella niin kuin vähän juksia rännittiin tuossa valintojen yhteydessä, mutta olisiko ollut mitään muuta mahdollisuutta tavallaan niin kuin jurittaa näitä kuin mihinkä nyt päädyitte? Tarkoitatko ikään kuin erilaisia lopputuloksia vai että tämä työskentelytapa? Työskentelytapa voisi olla erilainen. No kieltämättä siinä mielessä olisi ollut, jos ei olisi ollut näitä rajoituksia, niin kyllä me varmaan olisi tavattu useamman kerran, mikä olisi vaikuttanut siihen, että myös spontaanisti keskusteltu vaihtoehdosta enemmän, jolloin se olisi tietysti voinut myös olla vielä mutkikkaampaa, koska nyt jokainen joutui sydämessään itseksi miettimään myös ne omat suosikkinsa. Ja sitten kun niitä yhdessä päästiin lopulta pohtimaan, niin se oli varmaan aika hyvä työskentelytapa kaiken kaikkiaan. Että luotan siihen, että tässä tilanteessa tämä kuvio toimi niin hyvin kuin se nyt voi toimia. Vielä kysyn sinulta, että olet varmaan itsekin piirretty aktiivisesti tai maalaatko? Siis kausittain ja aikuisiällä vähemmän, nuorena ja lapsena enemmän. Mutta se on sellaista, että mä saatan olla vuosikausia tekemättä ja sitten mä saatan taas tehdä jonkun aikaa. Että se on vähän sitä, mitä arki vaatii, että työ ja perhe ja kaikenlaiset asiat ja sitten kirjoittaminen on ollut mulla tässä aikuisjärjestä se ykköslaji kuitenkin. Niinpä, että kirjoittamalla pystyy avaamaan teosta, niin se on kyllä aika huikea kyky, koska kuvataiteen teokset on useimmiten staattisia. Esimerkiksi sinun on löydettävä se kertomus niistä. Tavallaan kuvataiteen teosten avaaminen tekstimuodossa on mission impossible sen takia, että kuvataide on taiteilijana sanojen ulottumattomissa parhaimmillaan. Eli siinä mielessä se on täysin mahdotonta hommaa. Niinpä. No jos sinä olisit, kuvittele, mene aikakoneeseen, sinä olet 18-vuotias. Sä näet tällaisen kilpajulistuksen, olisitko osallistunut? Tai osallistuisitko nyt? No kyllä mä silloin 18-vuotiaana olisin osallistunut. Miksi? Kyllähän mä niin kuin rakastin piirtämistä ja maalaamista silloin, mutta nythän mä oon niin kuin vähän väistynyt siltä osalta. Eli kaikkea ei voi tuutata tavallaan samalla teholla ja rintamalla ja yhtä suurella innolla. Että kaikki nämä lajit on, niin kuin varsinkin myös kuvataiteen tekeminen, on laji, joka vaatii voimakasta keskittymistä ja ajattelua ja aikaa. Että sitä ei ihan vasemmalla kädellä tehdä. Se vaatii oikeasti isoa panostusta. Sen huomasin noista tekijöiden itsensä luonnehdinnoista siitä, mitä se tekeminen on vaatinut heiltä. Että vaikka oli ollut tavallaan syvä alakulo tämän koronan aiheuttama, niin sitten se, että kun sai työstää sitä työtä omassa rauhassa, niin se vei sen pahan mielen siitä koronasta. Että mahtava ase myöskin koronaa vastaan. Hienoa, me saamme rokotuksen, mitä todennäköisimmin siihen jo tuossa joulun molemmin puolin ensimmäiset. Tai viimeistään ensi vuoden alussa, mutta jatketaan tämmöisellä siedätyshoidolla, että mikä kenellekin on hyvä taiteen ala, niin sitä nyt sitten vaan niin pöytälaatikkoon kirjoittamista kuin kuvantekoa, valokuvausta, elokuvantekoa, musisointia. Thank you.
Heikki Syrjänen, meidän takuumies tässä hommassa. Mutta edetään nyt oikeastaan siihen ihan palkittaviin nimillä. Lasten ja nuorten sarjan suosikeista tulee kertomaan Teemu Mäenpää. Bonjour. Kerro hiukan myöskin siitä, mitä itse teet tällä hetkellä ja miten mukaan tämä raati. Ehkä se ei ollut ihan vaan. Mä oon kuvataiteilija, muusikko, museomestari ja erikoisen elämän erikoisosaaja. Mä oon Marja-Liisa pyysi mua tähän raatiin mukaan ja lähden mielelläni. Mutta tämä muuttui hyvin paljon siitä, mihin muuttaisi tarvittiin. Ja olen silti ihan tyytyväinen. Mulla on ilo ja kunnia kertoa lasten ja nuorten sarjojen palkituista ja kunnianmainituista. Lasten ja nuorten sarjoissa palkittiin 4 tekijää ja annettiin ajattelinkin aloittaa tässä nyt Aino Lamminpään teoksesta, joka on teos hänen pikkusiskostaan Hildasta. Se on kuvaus nuoresta tytöstä epävarmuuden keskellä, tai epävarman tilanteen keskellä. Teoksen Lamminpää on onnistunut vangitsemaan hienosti sekä tuntemattoman uhkan että kodin turvan. Teos on värimaailmaltaan hillitty ja tekijä on onnistunut värille nostamaan kuvan vasemmasta laidasta hyökkäävän koronan esiin. Tässä kuvassa virus tuo mieleen syksyiset lehdet, jotka olisivat vähän niin kuin pois kyyhyt. Haluan ajatella, että tyttö rutistaessa ja turvallista tyynä ajattelee samoin. Täällä avataan champagne kyllä samoin. Joo, sen kun joten... No. Alkoholittomia kuhmia, mutta hienosti sieltä kuplat nousevat. Ainolle. Seuraava palkittava. 6-vuotias. Saltan koronahirviö ilahduttaa kaikin tavoin. Se on kuin supersankari, joka pelastaa maapallon heikkojen ihmisten puolesta. Se on ihmisen kiltti, mutta syö koronavirus. Teoksesta Salka on leikannut ylimääräisen pois ja samalla onnistui tekemään teoksensa efekti, joka muistuttaa eräästä vanhasta mainoksesta, missä pesuvallalla räjäytetään lika ja pöpöt pois. Toimii. Aivan jää. Kiitos. Ja taas lähtee kuopiin ja saakalle. Seuraava palkittu on Janne Palokankalla. Janne Palokankalla teoksen sonnittelu on vahva, eikä siinä ole mitään ylimääräistä. Päähenkilö, joka tässä tapauksessa on kissa, voisi olla mikä tahansa muukin elokuva. Tarina kerrotaan yksinkertaisella heijastuksella, joka peilautuu tyhjyyteen. Näkisinkin tämän omakuvana ja pohdintana tulevasta. Kissalla ilmaan nostettu tassu ilmaisee mielestäni hienosti ajatusta siitä, että onko tämä kaikki nyt aivan totta. Kiitos, Janne. Svanströmin teoksissa on paljon katsottavaa, mutta hän saa pidettyä teoksen kurissa. Se ei ole tutus. Svanström leikittelee surrealistisissa kuvissaan perspektiivillä tavalla, josta tulee mieleen valokuvauksen päällekkäisvalokuvaus. Niissä on sekä huumoria että jalat maassa olevaa rohkeaa mielikuvitusta. Luonto ja ihminen löytävät toisensa. Tindra itse on maininnut, että mielestäni kaikki taide on tärkeää ja luovuus tekee meistä ihmisiä. Hienosti sanottu.
Sitten lasten ja nuorten saadaan. Ja haluaisinkin aloittaa tämän Saaga Gulliksen teoksella. Ja Saaga itse kirjoittaa asiasta näin. Kun pandemian harmaa pilvi vihdoin leijailee pois päivän päältä, vapauden kauneus hiipii silmille. Sokeudumme silmille. Halaamme ystäviämme, olemme ihmisten ympärillä, olemme sokeita. Kuukausien vankeuden jälkeen jokainen on lumoutunut vapaudesta, mutta meidän pitää silti pysyä valppaana. Valppaana siitä, mitä voi vielä tapahtua kauniin vapauden keskellä. Saakan surrealistisessa teoksessa yhdistyy hämmentävästi levollinen nuori tyttö, ahdistus sekä dialogi näiden kahden asian välillä. Ja viimeinen kunniamainita lasten nuorten sarjassa menee Riimu Uutelalle. Ja Uutelan teoksessa on mystinen ote ja se kestää hyvin katsomista. Uutelan teos on synkkä, vahva ja ahdistava. Ihmishaavat ovat kuin muumioita ja zombien kansa, joka valtaa lehdettömiä puiden lomassa. Vai ovatko purunut eristyksessä olevia ajatuksia, jotka eivät kohtaa? Teoksessa kiteytyy monen ihmisen tunteet tästä koronahelvetistä. Se on hienosti rakennettu teos ja pakollet siinä. Kiitoksia. Seuraava. Jahas. Ei sitten mitään seuraa. Mutta sinä saat vähän kertoa. Jos ja kun olet ollut 15-vuotias, niin, ja silloin olisi ollut tällainen pandemia-aika, niin mihin sinä olisit sitä ahdistustakin ehkä, epävarmuutta, oudon tilanteen kohtaamista. Olisitko purkanut sitä johonkin? Olisin ja purinkin. Olin myös kotona sillä hyvin paljon ja käytin aikani piirtämiseen sekä yöradion kuuntelemiseen radiomafiassa. Virittelin mopoja ja haaveilin graffitin teosta. En tietenkään tehnyt yhtään. Haaveilin graffitin teosta. Mistä sinä muuten nyt haaveilit? Mopojen virittämisestä ja kaikista piiristävistä asioista. Niinpä. Kerro, mitä sulla on työn alla nyt, paitsi mopojen virittelyä? Nyt mä oon museomestarina museolla, joten mä kunnostan vanhoja 100 vuotta vanhoja maalauksia ja uudempiakin pääosin. Ja sitten mä teen uusia näyttelyitä sekä toimin Huittisten kaupungin kanssa semmoisessa yhteisötaideprojektissa, missä tehdään Huittisiin julkista taidetta paikallisten kanssa. Aivan mahtavaa kuunnostaa. Eli sitä on pystytty tekemään nyt koronan aikana kiinni. No se alkaa se projekti ja nyt mietitään toimintatapoja. Joo. Että todennäköisesti viritetään mukaan sitten siellä pienemmissä ryhmissä. On tästä nuorista haaveilee todennäköisesti kuvataiteilijan urasta. Kannattaa. Ja taso oli todella korkea esimerkiksi tässä sarjassa. Ja siellä on varmaan eniten vaihtelua, mikä tietenkin piristää aina mieltä. Ja sanotaanko, että siellä ei ole sitä fakkiintuneisuutta, mikä täytyy vanhemmista kuvataiteilijoista. Ja sieltä puuttuu kaikki semmoinen ennalta arvattavuus sillä tavalla, että se tulee yllätyksi. Mm. Ja kenestä valinnasta voisi olla? Mitä kuvataiteilijalta vaaditaan? Ahkeruutta. Ja sitä, että siihen ei ole oikotietä. Se on rankkaa työtä niin kuin mikä muukin vaan. Ja kyllä siihen pitää paneutua. Mm. Siihen työhön ei aja rahaa himo. No se vaan, pitää unohtaa se vähän. Vaan mikä? No
tuohon kun osaisin vastata, niin olisin varmaan valinnut jotenkin toisen, mutta kun en osaa, niin teen tätä itsekin ihmetellen koko elämän varmaan sitä, että mikä tähän ajaa. Mutta sinulla ei ole ollut koskaan sitä tilannetta, että vaihtaisit johonkin toiseen hommaan. Eli mikä sinä olisit, jos sinä et olisi kuvataiteilija? No kyllä, mä oon vaihtunut montakin kertaa, mutta mä palaan aina takas siihen. Lähinnä vaihdan sen takia, että muilta saa sitten rahaa. Sitten sitten taas haaveilen siitä, että tällä tulisi toimia. Välillä tulee välillä. Niinpä, mutta se on elämäntapa, voisiko sen näin tiivistää. Niin. Tällaiset hienot ohjeet tai näkemykset Teemu, eli nuorille varsinkin, antaa sitten, jos ajattelette, että voisitte ryhtyä tekemään työtä jollakin kuvataiteen alalla. Ainahan ei ole pakko olla kuvataiteilija. Aivan, eikä sen tarvitse olla työtä. Se voi, niin. Sitä voi tehdä ihan niin kuin kaikki muutkin. Ilmaisu. Juuri näin. Hei, kiitos teille. Ja nyt mä kutsun tähän paikalle Riikka Lenkkerin, kuvataiteilijan ja opettajan. Ja Riikan kerta kaikkiaan ainakin minulle lumoava näyttely oli tuossa joulukuun alussa ja marraskuussa Galleria Saskiassa. Ja sinä olet tässä päässyt pohtimaan varsinkin harrastajien töitä. Kyllä. Olen hyvä. Suuri ilo ja kunnia minulle toimittaa tätä opetustehtävissä kuvataiteilijan ammatin ohella. Ja opetan myös harrastajat, taiteilijoita. Eli pidemmittä puheitta, nyt on suuri kunnia ja ilo nimetä ja julkistaa kolme palkittua teosta, niiden teosten tekijä. Selviämisestä uudessa ja epävarmassa tilanteessa. Maskin läpinäkyvä leveä hymy ja keltainen helminauha hoitajan kaulalla kertovat jatkuvuudesta arkisessa toiminnassa sekä ilosta ja hyvästä mielestä. Matti nähtävästi lähettää meille myös terveisiä. Toimitukseen on tullut tällainen viesti, että mukavia ja hyviä aikoja teille. Antakaa vain aiheita, mitä tehdä, niin me tehdään. Kuvan mallina istui talossa taideryhmää ohjaava yhteisötaiteilija Tuuli Pollari, joka lähetti kuvat. Terveisiä myös töitään lähettäneille Kyllikille 91 vuotta Ritvalle ja hiljaiselle Kaleville, jotka kaikki lähettivät töitään tänne toimitukseen. Upea teos. Ja sitten seuraavaksi Marika katsoo suoraan auki reväytetyin silmin. Maalauksen intensiivinen sommitelma ja vahva sisäänpäin kääntynyt tunnelma asettavat katsojan ikään kuin peiliksi nuorelle naiselle, joka katsoo itseään kauhistunut ilme kasvoillaan. Huoli ja epävarmuus kuvastuvat samaistuttavasti ja kouriintuntuvasti katseesta ja kasvojen ilmeestä. Sivellin työskentely on varmaa, nopeaa ja intensiivistä. Eteenpäin työntyvä sommittelu ja värivalinnat korostavat tehokkaasti teoksen huolen sekaista tuntia. Ja oliko se niin, että toimituksen on tullut tieto, että itse asiassa Marika on siirtynyt, olisi siirtynyt ammattilaisten sarjaan tässä syksyn aikana, että hän on aloittanut taideopinnot Turussa. Kyllä, näin aloittanut tänä syksynä. Onnea Marikalle siis. Sille. Myös.
Ja kolmantena. Ilmaisuvoimainen teos, jossa kuva-aiheet ja sisällöt on sommiteltu ilmeikkäästi ja leikkisästi lomittain ja päällekkäin. Westerbacken maalaus on hieno osoitus maalauksen kyvystä yhdistää ja näyttää samanaikaisesti erilaisia tunteita, tunnelmia, asioita ja ajallisia kerrostuja. Teos toimii välittömän tulkkina monimutkaiselle tilanteelle ja tuo esiin puolta, pelkoa kuin uskoa tilanteesta selviämistä. Kekseliäs suunnittelu ja voimakas värien käyttö tekevät maalauksesta mielenkiintoisen ja mieleenpainuvan. Kuuluva virta. Näiden kolmen palkitun teoksen lisäksi arvostajien sarjassa on kaksi tunnettua. Antti Salo. Antti Salon akvarellimaalaus Komea nuori mies on väkevä ja elämäniloinen teos, joka kuvaa seisaallaan kohti katsojaa olevaa valkoiseen paitaan pukeutunutta nuorta miestä, joka hymyilee veikeästi tukka huolellisesti taakse kammattuna. Salon maalauksessa on värivoimaa ja elävyyttä, tunnelma on positiivinen ja tuntuu viestittävän, että kaikista kyllä selvitään. Ja Antinkin kohdalla on nähtävästi tullut tieto toimitukseen, että Antin sisko Arjakin osallistui tapahtumaan ja hänellekin voisi lähettää terveisiä. Eli terveisiä myös Arjakin, kuten myös Antille. Ja nyt aplodit. Kynnys. Ohujuomaa. Taitaa kokea, kihinä kuuluu. Eikä vain näy. Ja toinen kunniamaininta saaneesta on Katri Heinolaa, joka on herkän intiimi teos, jossa tiivistyy ylhäältä alaspäin nähty kuvakulma, joka luo hienovaraisen ja keskittyneen tunnelman. Akvarellimaalauksen vähäeleinen ja yksinkertainen, mutta samalla pieniä yksityiskohtia tarkasti esittävä sivellin työskentely korostaa hetken sidottua tunnelmaa. Tenhola kuvaa itseään päätetyön ääressä etätöissä. Teoksesta kasvaa kuitenkin lähtökohtaansa monimerkityksisempi teos, jossa ihminen tulee nähdyksi ja rajatuksi itsensä vaipuneena ilman poseerausta tai tietoisuutta tarkastelun kohteen olemisesta. Suuresti onnea vielä kaikille voittajille ja kunniamaininta saaneille. Hyvä, pysypä Riikka vielä hetki siellä. Mä haluan tämän tarkoittaa vaaleanpunaisen puuhujuoman. Näin. Kiinnitin tuossa äsken huomiota siihen, että mietit ja joudutte miettimään, että miten se sivellyt esimerkiksi on kulkenut siinä teoksessa. Tuossa vaikka Marika Suutsella, että on niin varma se sivellyt. Niin, se on maalaisen peruskaura, miten sivellyt kulkee ja minkälaisia eleitä ja vetoja ja voimaa käytetään. Siinä on lukematon repertuaari. Niin. Selviä tekijöitä käytössä. Joo, mutta tarkkaavainen ja asiantunteva ihminen todella näkee sen siveltimen liikkeen siitä valmiista työstä. Et se on aina yhtä hämmästyttävää. No kylläpä varmaan Picassonkin kynän liikkeen pystyy sitten jollain tavalla jopa rekonstruoimaan. Kyllä, sitä
sitä voi aistia, enkä sanoisi, että pelkästään asiantuntijat, vaan ihan kaikki katsojat. Niin. Jos itse mietit kokemuksellisesti. Aivan. Nyt oli kyseessä harrastajat. Niin. Voisiko sanoa, että mitkä ovat harrastajan pahimmat sudenkuopat? Harrastaja maalari, se mikä me ajatellaan, että se maalaa sitä aurinkolasku, ikuinen aurinkolaskun maala. Siinä ei ole mitään vikaa maalata ikuista aurinkolaskua. Suurella intohimolla pitää kaikkein ryhtyä, mitä maalaakin, vaikka se oli se tyypillinen, ehkä vähän kliseinenkin aurinkolaskuaihe. Mutta hyvällä intohimolla ja paneutumisella myös siitä voi saada mielenkiintoisen ja merkityksellisen teoksen. Ei kulunut aihe välttämättä ole huono aihe, jos siihen löytää jotain uutta sanottavaa. Ja myös se, että se on itselle merkityksellistä ja semmoinen oman ilmaisun väline, niin se on siellä tärkeä asia. Kyllä. Tuossa tänä syksynä me on saatu nauttia ihan käsittämättömän hienosta auringonlaskusta. Minun Facebook-kaverieni sivut ovat täyttyneet auringonlaskuvalokuvista. Ja niin. Sitten itselleni tulee mieleen viime joulun aikaa Turun taidemuseossa oli Emil Nolden näyttely. Siellä hän todella on kuvannut auringonlaskuja ja auringonnousuja ja sitä hurjintaa taivaan välileikkiä, mitä hän sitten varmaan niin kuin vielä sisäisesti nosti esiin sieltä väreiltä. Ei siellä välttämättä edes ole, mutta mitä hän näki niin kuin sisällään. Tuleeko sinulle mieleen jotakin harrastajana ensin aloittanutta kuvataiteilijaa, joka sitten... Nyt on kyllä vaikea kysymyksen tähän. Siis joka olisi mitä tehnyt harrastajana aloittanut harrastajana, ei varsinaisesti taidekoulun kautta päätynyt kuvataiteilijaksi, joka sitten, sanotaanko nyt, on jopa myynytkin hyvin. Eihän Van Gogh ollut täällä, nyt hän sai kuvata. Kyllä hän sai ja hän kyllä kovasti perehtyi, joskin hyvin lyhyen ja intensiivisen ajan taiteeseen. Hän ei kovin montaa vuotta kuitenkaan toiminut taiteilijana. Niinpä. Tuossa sarjassa... No, ehkä se aikakaan ei aina ole se mittari. Se voi olla myös hyvin kiihkeä ja intensiivistä ja me päästään huiviinkin tuloksiin. Kiinnitti huomiota. Tässä harrastajien sarjassa oli, sanotaanko, erityisosallistujia, joilla ei ole välttämättä ollut nyt sitä varsinkaista koulutusta tai heidän mahdollisuutensa tehdä kuvataidetta on ollut ehkä rajatummat kuin sitten sellaisella, joka on ollut koulun parissa ja harrastuksen myötä mennyt siihen ja mitä kaikkea muuta, kesäkursseja ja kaikkea tällaista. Matti Suhonen, mietin vielä itsekin sitä, että miten valtava elämys voi olla se, että se ilmaisu onkin ihan selvää, vaikka ei ehkä muuten tule ymmärretyksi välttämättä hyvin selvästi omassa yhteisössään, niin kuvan avulla tulee. Juuri näin, ja se kuvan kautta tapahtuva ilmaisu joskus. Joskushan opetuksesta voi jopa olla haittaa. Eli ei se aina tarkoita sitä, että se tekeminen vapautuisi siitä, että saadaan opetusta päinvastoin. Joskus voi olla niin, että tämä suora tapa ilmaista itseään juuri niin kuin se tulee, se on se merkityksellisin tapa. Kyllä. Että hieno juttu. Voi sanoa vaan, että aina. Ottakaa kynä käteen. Muistan Pohjola Huominen sanoi tässä omalla toimittajan urallani. Olen saanut ilokseni haastatella hyvin monia kuvataiteilijoita. Ja yksi mieleenpainoista on ollut Laila Kuulisen haastattelu. Hän mietti sitä, että jos ei se ajatus muuten synny, niin kynän avulla se kyllä syntyy. Anna sen kynän vaan liikkua siinä paperilla. Hän kontrolloi sitä liikaa. Juuri näin. Kaikki kuvat ei välttämättä, ei, on ilo jakaa niitä toisten kanssa, ilo laittaa niitä esille, mutta niitä voi tehdä myös aivan itselle. Niinpä, niin aivan itselle. Että mä mietin, että tässä varmaan meidän kisassakin moni niistä teoksista oli ehkä syntynyt vain itselle. Ja
tämä kisa on. Voisin kuvitella. Ainakin aina lähtökohtaisesti ja sitten se ehkä päätyneet tähän. Niin, että siellä oli oppilaitoksessa tehtyjä harjoitustöitä, joita oli ehkä saavia, jotka lähetettiin kaikki tänne. Ja sitten niistäkin näkee sen, että miten eri tavalla niissä käsitellään vaikka siskosparneja, sisarussarneja. Kiitos Riikka. Kiitoksia. Oho. Hyvä. Me jatketaan ammattilaisten sarjalla. Ja sinnehän todella tuli paljon töitä. Oliko Atri tietää kertoa? Oliko niitä? Nyt se 175 vai 180? 185. No. Niin, mutta töitä tuli sitä paljon enemmän. Joo. Tule, Katri. Saat sun vuoron. Kiitos. Eli Katri kertoo ensin näistä, sanotaanko varsinaisesti huomioiduista, eli raadin ehdottomista suosikeista, ja sitten kunniamaininnalla huomioiduista. Näin tapahtuu. Monia koko kilpailu. Vainio on maalannut muotokuvansa langoilla ja saavuttanut värikirjonsa erittäin onnistunutta maalauksellisuutta. Teoksen moniulotteisuutta sekä sen synnyttämiä tunnelmia ja tulkinnan mahdollisuuksia lisää teoksen kaksipuoleisuus. Langoilla toteutetun muotokuvan takapuolella tiheästi roikkuvat langanpätkät tuovat oman herkullisen sovelluksensa muotokuvasta. Ilmaisuun tulee mukaan hallitsemattomuutta, sisäistä säröilyä, jota korona-aika on omia ruokkimaan. Se avaa syvien tunteiden tason, riisuu teoksen yksiselitteisestä sievyydestä, samalla kiehtoen ja liehtoen katsojan mieltä. Hyvä. Ja Vainiolle tuli tämmöinen lannanpää. Ja hänelle tämä vaaleanpunaista kuohujuomaa. Uskon nimittäin, että jokaisen kotona näitä nyt sitten kokoillaan. Kajon oma kuva, joka kertoo paikkaansa hakevan Tampereelle vähän aikaa sitten muuttaneen taiteilijan olotilasta, kun hän kokee eristystä sekä pandemian että paikallisessa taidemaailmassakin toistaiseksi ulkopuolisen olonsa vuoksi. Taiteilija lojuu sohvallaan hiukan uupuneen pysähtyneisyyden vallassa. Maalauksesta voi aistia hetken, joka on tavallaan tyhjä, mutta tuo tyhjyyden kokemus on myös välttämätön siirtymävaihe silloin, kun ollaan juuri ottamassa askelta seuraavaan elämänvaiheeseen. Pandemia pitkittää tuota omakuvassa näkyvää lamaantuneisuuden ja odotuksen sekaista tunnelmaa. Omakuvan taiteilija on asettunut eteemme paljaana ja teeskentelemättömänä vasten yön pimeyttä. Kajon öljyvärimaalauksessa on vahva maalauksellinen ote ja värimaailma, joka kietoutuu väkevästi omakuvan tunneilmastoon. Ja taas lähtee minulla ihana tehtävä täällä. Otetaan sille ja sitten kolmantena Marika Lahdenperä, jonka akvarelli karanteeni ballaadi. Se tarttuu hetkeen, jossa voi varsinkin pandemian vallitessa tapahtua myös epätodennäköisiä asioita.
Kylppärissä kitaraa soittava hahmo kaikenlaisten elämänjälkien keskellä on rento, intensiivinen, läsnä omassa olossaan. Ei tarvitse yrittää mitään ulkoisten paineiden vuoksi, vaan voi keskittyä siihen, mikä itseään syvällisesti kiinnostaa. Tässä akvarellissa on runsauden ja eloisuuden tunnelmaa, johon yltää ihminen, joka osaa juhlia sisäänpäin ja nauttia elämästä silloinkin, kun ei tarvitse laittautua, pukeutua eikä poistua omasta asunnostaan. Myös luovuudelle avautuu uusia mahdollisuuksia, kun koti muuttuu sen keskeisimmäksi näyttämöksi vessaa myöten. Tämän intiimin yksityisessä elämänpiirissä löytyvän onnen lahjanperä näyttää positiivisella fiiliksellä vahvavärisessä akvarelliteoksessaan. Siitä huokuu myös jotain vastaan sanomatonta nuoruuden vetovoimaa. Sanoisinpa, että nyt olemme sukupolvikokemusta välittävän teoksen ja taiteilijan äärellä. Kokeneen taiteilijan käden kautta paperille seittimäisesti harsuutuvaksi, herkän pehmeäksi piirrosjäljeksi, jossa voima ja herkkyys yhdistyvät ainutlaatuisella tavalla. Muotokuvan miehen särmät ovat pitkän elämän myötä hioutuneet, teoksessa on aivan erityistä lempeää luonnetta. Kuin vanha kaiken nähnyt puu tuo hahmo seuraa maailmanmenoa, samalla järkähtämättömyydellä, sopusoinnun ympäristönsä ja oman elämänsä välinen löytäneen, enää ei tempoilla. Tempoillaan nyt sen verran, että tästä näin. Missä suojassa nyt saisi? Sekin tulee vielä. Koronapäiviä teokselle tai teoksille. Se valloitti Raadin jäsenet iloluontoisuudellaan. Kolmen jotenkin sormin nukkemaisen hahmon lähes sarjakuvastrippimäinen rinnakkaisuus tuo esiin pandemiapersoonia, erilaisia tapoja olla olemassa kaiken tämän vallitsevan epävarmuuden keskellä. Hyvä tuulisuutta on kadottama. Taiteilijalla on työskentelyssään rennon varma ja konstailematon ote. Inhimillisyys puskee esiin vahvana, elinvoimaisena ja sydämellisenä, myös maskin ja suojausten läpi. Se on ihan jopa mahdoton, mutta kuitenkin te selvisitte siitä. Miten? No me teemme ne tietyt raamit. Myös voitu tehdä se ihan eri tavalla se raamitus lähtökohtaisesti, koska olisihan voinut tehdä niin, että valitsemme todella tunnettuja ja nimekkäitä kärkeen, koska heitä oli mukana myös, mutta kuten alussa kerroin, me teimme valinnan, että kiinnitetään erityistä huomiota nyt sellaisiin ilmaisuvoimaisiin teoksiin hyvin erilaisista taustoista tulevilta tekijöiltä ja tekijöiltä, jotka eivät vielä ole saaneet valtakunnallista näkyvyyttä käsittääksemme. Joten tämä on nyt tietysti sellainen kategorinen linjaus, jonka varassa tässä liikuttiin. Ja kuten sanoin silloin alussa myös, että tämähän on leikkiä, että
sinänsä niin kuin ei mitään lopullista totuutta tässä on esitetty. Tällainen yksi mahdollinen joukko hyviä tekijöitä, joita löytyy puusasti lisää, vaikka kun menette sinne Instagramiin tai Facebookiin tai kulttuuritontus.fin sivujen kautta katsomaan, mitä kaikkia teoksia sielläkin on julkaistu. Sieltähän sitten jokainen etsii omat suosikkinsa. Niinpä. Sehän tässä meidän näyttelyssä on sitä primaa, että se on nyt kaikille joka puolella Suomea katsottavissa. Kun monesti taidenäyttelyt, ne jää sen oman kaupungin tai paikkakunnan näyttelyiksi. Ja kun tiedät kuvataidekriitikkona, että se kuvataidekritiikin määrä on pienentynyt ihan radikaalisti. Ja me taas täällä kulttuuritoimituksessa verkkosivustolla pidämme sitä todella lippua korkealla. Niin kuin tällaisen projektin myötä, niin sikäli tämä on todella semmoinen demokraattisin tapa ehkä pitää näyttely. Mutta vielä mietin tuommoista aloittelevaa ammattilaista kuvataiteen puolella, niin pystyisitkö sä monipuolisena toimittajana sanomaan, että miten hän voisi viedä sitä omaa teoskokonaisuuttaan, tai mikä se milloinkin on, näyttelyä, ulos sieltä galleriasta tai saada sille lisää näkyvyyttä tai onko se blogi, onko se... Mikä se on? Nyt se on Instagram. Siellähän on paljon taiteilijoita, monenlaisia taidesivustoja ihan kansainvälisestikin, mutta sitten monet nuoret taiteilijat on jo hifanneet tämän ja tekevät ihan omaa Instagramia sen oman taiteensa esittämiseen, että heillä voi olla vaikka se oma henkilökohtainen Insta erikseen, mutta sitten on se taiteilija Insta erikseen, että tämä ainakin on sellainen, joka myös sitten tavoittaa ihmisiä ajasta ja varsinkin paikasta riippumatta. Niin, kyllä. Että se nyt on yksi keino tuoda itseänsä esiin. Tavallaan sitten tietysti myös kannattaa verkostoitua alan ihmisten kanssa ja tutustua galleristeihin ja tutustua toisiin taiteilijoihin ja rohkaistua menemään kursseille ja koulutuksiin ja rohkaistua hakemaan alan opintoihin myös, koska kyllähän sitten sitä kautta saa myöskin sellaista varmuutta omaan tekemiseen ja sitten myöskin verkostoituu alan ihmisten kanssa, niin kyllähän sillä on merkitystä. Mutta kun sanotaan ilkeästi, ja me toimittajat sen tiedämme varsinkin, että kun teemme kahden aukeaman henkilön jutun kuvataan, hänen teoksillaan, niin myynti nousee merkittävästi. Mitä mieltä sä olet? No, voi kun tehtäisikin enemmän näitä juttuja toisaalta, koska nythän tietysti, jos nyt ajatellaan vaikkapa sanomalehdistöä tällä hetkellä, niin eihän siellä ole paljon kuvataidetta esillä, joten sitten tavallaan taiteilijoiden ja muiden alan toimijoiden oma viestintä vaikka jonkun sosiaalisen median kautta on hirveän isossa roolissa, mutta ehkä se tulee olemaan tulevaisuutta sitten myös, että niin, tämä on vähän vaikeaa. Ja sitten tietysti se, että se miten vaikka Yleissanomalehdessä valitaan ne taiteilijat, joista tehdään iso juttu, niin se ei mene välttämättä aina se taide edellä, vaan se menee ehkä joku elämäntarina tai erikoinen elämäntilanne edellä, joten se nyt sitten on vähän eri asia kuin vaikkapa se että olet kehittänyt ajatustasi pitkään ja saat sen ulos. Ja siinä voi olla sarjassa hyviä teoksia, parempia ja niitä huippuja. Ja silti on hauska nähdä se kehitys siinä. Ja tästä varmaan taiteilija haluaisi juuri kertoa. Näin minä tähän päädyin. Ehkä enemmän kuin siitä, että lapsuuteni oli vähän köyhä ja minulla ei ollut ihan kaikkia niitä harrastusmahdollisuuksia ja niin poispäin. No, kiitos. Kiitos. Oikein hyvä, Katri. Kiitos teille isosta työstä. Sitten meillä on vielä, otetaan fanfaari väliin. Te yleisö. Äänestitte. Kiitoksia. Te äänestitte omia suosikkejanne.
näistä 275 teoksesta. Ja siinä me joudumme myöskin antamaan tässä nyt sitten tämmöiset huomionosoitukset, joista ensimmäisenä lasten ja nuorten sarjassa Puu Kekkonen. Tämä on nimimerkki ja sellaiseksi saa jäädä taiteilijan nimeksi. Marja-Liisa, sinä muistat tuon äänimäärän, minkä verran puulle tuli. Taisi olla 772 ääniä. Eli hurja määrä näppäyksiä sieltä omalta koneelta. Tämän työn tekijän haluan omaksi suosikikseni. Ja siellä tässä voin kertoa, että seuraavaksi eniten ääniä saivat juuri tässä lasten ja nuorten sarjassa Elsa Vähämäki, Aino Lamminpää, Janne Palokangas ja Pinja Haakaniemi. Ja niin kuin huomaatte, niin osahan heistä oli juuri noita myöskin raadisuosikkeja. Sitten harrastajien sarjassa, nyt kun mä en voi tuolla kaadulla kohvilla, niin minä pyydän, suoritatko Marjanissa sitä velvollisuutta, niin saadaan myöskin kunniaa näille. Eli Puu Kekkoselle lähtee nyt sitten lammikunaista kuuhujuomaan. Ja harrastajien... Harrastajien sarjassa Terttu Aho löysi paljon, sanotaanko, heijastuspintaa teissä katsojissa. Ja hänen työhän ei ole nyt vielä siellä, mutta kohta tulee. Voi sanoa ihan tässä, että hän kuvasi mahdollisimman luontevan tilanteen, eli ei pidä jäädä sinne tuleen makaamaan tai tässä tapauksessa neljän seiden sisälle, vaan hän lähti reippaasti ulkoilemaan ja hattu päähän ja menoksi. Siellä on Terttu Aholla työ. Ja hän oli siis yleisön suosikki harrastajien sarjassa. Ja seuraaviksi tulivat Noora Virho, Tarja Solmer, Hanna Makkonen ja Katri Tenkoa. Ja sitten meillä on ammattilaisten sarjan yleisön suosikki Sini Soppi työnsä. Ja me saadaan se kohta tuonne esille. Sini Soppi kuvasi muistaakseni, muistatko Marja-Liisa, onko kyseessä hänen siskonsa vai tässä teoksessa? Hänen poikansa, kyllä kyllä. Ja hän sanoi, että hän on todella nopea tekijä. Muistaakseni tämä työ oli syntynyt yhden iltapäivän. Eli Sini Somppi ja seuraavat yleisön suosikit olivat ammattilaisten sarjassa siis Aino Rytkönen, Marika Lahdenperä, Misa Saraste ja Liisa Tuostarinen. Meillä siellä on yksi lasi tyhjänä. Hienoa. Niin on meillä aikakin pikkuhiljaa lopussa. Sinne lasiin kaadamme Insta-kuningatar Rovaniemeltä taiteen kandidaatiksi graafisen suunnittelun koulutusohjelmassa opiskeleva Jutta Luukko. Ja tässä on kysymys taideteoksesta Siskokset. Se on syntynyt tekstiilitaiteen sivuaineen loppuprojektina ja se kuvaa minua ja kahta isosiskoani.
Teoksessa halusin kuvata sisarussuhteemme lujuutta ja sitä luottamusta ja rakkautta, jota toisiamme kohtaan tunnemme. Ja se nousee sieltä kohta. Siinä on valtava hieno idea mielestäni, koska siinä on sekä... miten sä pystyt varmasti Marjallista tarkemmin tuon sanan videokursseista? Se vilahti kyllä tuossa äsken lopussa. Ja tässä alkaa olla tämä ilta paketissa. Nämä ruusut valitettavasti emme voi niitä lähettää kylmään, mutta mielessämme lähetämme teille jokaiselle ison kirjan ruusuja niin katsojille kuin teille palkituille ja kaikille kasvoja karanteenissa yhteisötaidekilpailuun. Yhteisötaiden näkyy osallistuneille. Tämä ilta jatkuu vielä hetken. Kohta on vuorossa. Nimeni on Anne Välinoro. Tekemäni monoloogin eräänlainen poikkileikkaus. Se on kasvokkain nimellä kulkevaa. Ajatus siitä, miten meidän kasvomme muuttuvat iän myötä ja että kasvot herättävät erilaisia ajatuksia. Ääni taitaa kuulua, mutta kuva on ehkä pysähtynyt, mutta sekään ei niin haittaa. Meidän vaihdella on appua täällä, mutta te kuulette Heikki Syrjäsen soittaa. Hän on klarinetisti ja hän on paljon tehnyt myöskin kansanmuusikoiden kanssa yhteistyötä ja musiikkia löytyy myöskin talenteilta ja äänilevyiltä. Klarinetti ei ole niitä helpoimpia instrumentteja, voi sanoa itse klarinetistina sellaisena oikein kotikutoisena klarinetistina. Että kiva siitä on ääntä saada, mutta en tiedä, mulla on niin paljon monia kuuntelta sitä. Hyvä Väinä, hän selvitti tilanteen lennosta ja me päästiin taas elävään kuvaan. Tämä on aina yhtä jännittävää suorien lähetysten tekeminen. Te olette olleet mukana suorassa lähetyksessä ja kun haluatte palata tähän tallenteena, menette sinne kulttuuritoimitus.fi-sivulle ja sieltä YouTube-kanavalle ja sieltä löytyy tämä tunnin ja vartin kokonaisuus. Me kohotamme täällä naulia. Nyt mä pyydän sieltä rahansaasia, ottakaa sieltä ja nostetaan yhdessä tämä meidän sankarille ja tekijöille. Että tässä tilassa on taidemyyntinäyttely, jossa on ammattilaistaiteilijoiden töitä. Tuossa takana tuo huikea white trash, ja vielä sinne ei ole kuin on Anna Pekkalan teos. Ja täällä on monien muiden ammattilaiskuvataiteilijoiden teoksia, jotka eivät niin ole ehkä varastaneet huomiota kuin tuo ihana valas. Mutta pysykää langalla, jos jaksatte, seuraa 12 minuutin kasvokkain monologin poikkileikkaus, eli se kokonaisuudessaan on 35 minuutin teos ja se on tilattavissa. Ja tämä seuraava pätkä ei säily tuolla tallenteena, vaan se on vain kertaluontoisesti katsottavissa, mutta sitten myöhemmin on mahdollista tilata tuo teos kokonaisuudessaan taikka live-esitys. Sehän on teatteria. Kiitoksia teille katsojat. Muistetaan piirtää ja maalata ja kuulemma karhutkin maalaavat, niin miksi me ihmiset emme tekisi sitä?
Mitäs te nyt noin jätätte minut? Mikä joukkopako tämä nyt on? Minulla on tänään tärkeä meno. Kun vaan muistasin minne. Puhalla, siellä tyttö, puhalla. Mitä siellä tukalleissa on tapahtunut? Tyttöhän on kuin kanan perse. Kanan pyrstöksikö siellä tukkais on leikattu? Tyttö. Eihän sitä nyt aina voi olla parempi versio itsestä. Pitäisi kiristää tuolta. Silittää täältä. Täyttää täältä. Tiristää rasvat vyötäröltä kuin isosta finnistä. Pullistaa tuolta. Greta! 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 Greta Garbokin kätkeytyi lopulta asuntonsa. Maria, Maria, Maria! Entä jos otetaan kokonaan pois? Ja laitetaan ruuvi. Odotetaan puoli vuotta. Ja sitten laitetaan tilalle kruunu. Noin. Siinä sitä on työkalua loppujäksi. Kutsu hautajaisiin kahvia ja pullaa. Kohta saadaan kahvia ja pullaa. Ensin pitää vain leipoa. Leivin liina. Pullan tuoksu. Pallo ilman nenää. Nenä antaa meille suunnan ja uskottavuuden Pietarissa.
Eli kerran mies nimeltä Nikolai Gogol. Hän irrotti nenän miehestä ja pani sen seikkailemaan. Nenä kulki pitkin Pietarin katuja. Oho. Miran kaspati pamiluji. Slava Bože, slava silnje. Slava besmertnih pamiluji. Eräänä aamuna parturi Kovaljovin talossa. Пожалуйста. Спасибо. Nenän leivästään. Löysi nenän leivästään. Ehkä oli epähuomiossa silpaissut sen asiakkaansa peste. Exotica! Ottaisinko ihmisen ollenkaan? Ottaisin kaalin. Kaalin. Pidän kaalista, kaaliruuista, kaalimuhennoksista, kaalilaatikosta, kaalikääryleistä. Vai ottaisinko kurpi?